Suomi 125 -ohjelmassa keskustelemme tulevista presidenttivaaleista ja me olemme saaneet kaikki presidenttiehdokkaat kahville. Lisäksi vielä Viron entinen pääministeri kertoo ulkomailta näkemyksen, mikä on Suomen tilanne. Rekrykonsultti puolestaan kertoo, miten huippuvirkoihin pitää pestata. Itse otan esille mielellään arvot, joihin suomalaisten pitäisi mahdollisimman yhtenäisenä sitoutua, kun se täyttää 125 vuotta. Tehdään Suomesta mahdollisuuksien maa sen täyttäessä 125 vuotta.